Meillä on avajaiset ja tänään täällä näyttää tältä. Kahvipaikat, meidän tiski, missä on vuokratarjoukset. Täältä voi tehdä tonnin vuokrauksen, saa polttoainetankillisen kaupan päälle. Sitten meillä on myyntitilat täällä. Myyjät on tällä hetkellä asiakkaiden kanssa, hyvä niin. Kahvipiste, täällä on tämmöinen asiakastila, grillipaikka. Me ollaan täällä odotettu koko ajan, että koska joku pistää sen tulee. Sitten meillä on täällä avajassa yhteistyökumppaneita, eli tässä on esimerkiksi S-Caravaan. Tällä hetkellä Niko pitää siellä esitystä. Autojen lisäksi meillä on täällä muun muassa vaunu näytillä, missä on sitten hienot tilat, eli tämä on melkein verrattavissa hotellihuoneeseen. Etukeittiö, isot oleskelutilat, takakylpyhuonetta, vetejä. Pihalla sitten noin 100 ajoneuvoa, eli meillä on täällä retkeilyautoja, isompia puoli-integroituja autoja, löytyy myös tuommoista nostokatollista autoa, eli saadaan pieneenkin autoon vaikka lapset nukkumaan sinne ylös. Sitten meillä on jonkun verran täällä vaunuja, on tommosia perheautoja. Sitten meillä on tämmöisiä autoja, mitkä sopii perheille, mutta myös hyvin pariskunnille, eli näissä on tämmöinen nostovuode, minkä voi laskea sieltä alas ja siellä voi sitten vaikka lapset nukkua. Ja näitä on täällä meillä rakennuksen takana pino. Täällä on meidän lisäalue, mistä löytyy sitten vielä kymmeniä ajoneuvoja. Tuu kattoo avajaistarjoukset ja lähde unelmien matkalle.